Jälleen kerran erittäinkin kiireinen päivä. Parin tunnin päästä pitäisi olla jo istumassa junassa ja suuntaamassa kohti pohjoista. Ja sitten illalla pitäisi olla jo kiireellä menossa toiseen paikkaan. Joten tulee hyvin kiire. Ja tämä päivä menee leivän voimalla. Ruisleipää, kauraleipää ja huonoa kauraleipää. Tuli yllättävänkin vähän tavaraa. Tai niinku sillä lailla, että mun toinen repuisto ainoastaan puolillaan. Noniin. Eikä tehny edes tiukku. Tossa onkin. Onkin ammattimiehet asia. Nyt kuitenkin jännitys spektakkeli. Noin, täällähän on tilaakin vielä. Pakko meillä on kaikki olla. Noniin. Hienomma. Noniin. Joo, mun ei tarvinnutkaan kävellä asemalle vaan. Hieno kämppikseni Eemu Laurila nakkaa. Kyllä. Tuli pelattua Tetristä aika reippaasti, mutta kaikki mahtui hyvin. Tämä oli nautinto suorasta. Kyllä. Se on vielä sekin hauska juttu, että me molemmat ollaan suuntaamassa samahan määränpäähän. Mä vain oon menossa junalla ja Eemu menee autolla. Kyllä. Voi ihan kisata, että kumpi on noviemmin. Jep. Se olisi kyllä oikeastikin aika hauska. Sitten kun pääset perille, niin pistä viestiä, että milloin on. Mä laitan. Siinä on kaikki. Ja kiitos, että pääsi kyytissä. Ei mitään. Kiitoksia. Ilo oli minun. Hyviä keikkoja. Yes, kiitoksia. Heippa. Moro. Joo, se helpotti huomattavasti, että pääsi tuossa kyytissä. Ei tarvinnut kävellä rautatieasemalle. Tosin nyt mä joudun täällä ojottahan about puoli tuntia. Mutta ei se nyt paha ojotteluaika kuitenkaan ole. Ja toinen vaihtoehto olisi ollut se, että olisin kävellyt 4,5 kilometriä, joten... Niin. Paljon porukkaa. No niin, mä oon nyt Kokkolassa. Ja mä oon täällä koko ensi viikon, koska mulla on hiihtoloma. Tai no. Virallisesti jälleen kerran opetukset on viikko. Aika jännä. Se mun kämppis Eemu on ollut 10 minuuttia sen jälkeen, kun mä oon tullut Kokkolahan Kokkolassa. Eli aika lailla tasapeli matka-ajan kanssa. Jos mä olisin kävellyt kämpältä rautatieasemalle, niin mun olisi pitänyt lähteä ainakin 10 minuuttia aikaisemmin. Ja jos se on ollut 10 minuuttia myöhemmin Kokkolassa, mitä mä, niin silloin se on aika lailla niin tasapeli. Aika vekkulihomma. Mutta toki tuo juna, jolla mä tänäkin päivänä tulin nyt, niin se on kohtuu hias juna, koska sillä menee yli 5 tuntia Turusta Kokkolaan. Oi voi. Filmikamerasta on batteri loppu, joten lähdetään kuvaan. Pitää muuta patteri, että pystyy kuvaamaan. Mutta nyt minun pitää lähteä kohti Lohtajaa, aivan Lohtajan keskustaa kohti. Eli siellä on must-tapahtuma. Lohtajan seurakunnan järjestämä semmoinen tapahtuma. Niin mä menen sinne muun muassa kuvaahan ja pitää vissiin käydä siellä lavalla haastateltavanakin yhdessä vaiheessa. Niin ja syy, minkä takia se mun kämppis oli suuntaamassa Kokkolahan, oli se, että kun niillä on tänä iltana keikka Kokkolassa heidän bändinsä kanssa. Ja olisi ollut aivan hauska mennä kuuntelemaan sinne, mutta mä en nyt kerkiä sinne mitenkään. Täällä on liukasta. On täällä kivan paljon lunta verrattuna Turkuun. Siellä on valoja.
lailla hupsis voi sanoa. Sä voit laittaa niitä kivies. Huhhuh. Nyt on tapahtuma ohi. Raudattiin äsken kaikki tuolit pois ja siinä tuli kuuma ja nyt pitää kuskata ihmisiä kotia. Uskon, että tämäkin meni siihen, että mun pitää noille artistillekin toimittaa kuvia. Mutta se on aivan hauskaa. Oi voi, linssi on huurussa. Mutta nyt on ihmiset saatu kuskattua kotiin ja itsekin päässyt kotiin ja nyt voi vain levähtää. Mun piti alun perin huomenna mennä Kokkolahan, jolla siellä melkein koko päivä, mutta se peruuntuu. Mutta tämä päivä loppuu, niin tämä video loppuu, joten hyvää tukaa kaikille.